Hei, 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 ja mahtava meininki. Hei, hei, hei. Näinpä tässä töissä kävin salille, sitten tuli reenaamaan. Tosi hyvin menee, että koko päivän reena tässä töissä vissiin. Pysyä suht ehjänä. Saha intti loppu niin kuin sainkin tossa. Mä en ole pysynyt ehjänä, mutta nyt ollaan tässä pelikunnossa. Pelata ehjä loppukausi. Ronaldinho. No, tykkään kuunnella musiikkia. Bussimatkat menee musiikkia kuunnella. Kaikenlaista. Äitin tekemä kanttarellisoppa. Niitä on pari, mutta mikä päällimmäisenä tuosta viime kaudelta, kun lähdin vieraspelin loukkaantuneena tuonne Joensuuhun ja voitin euron potista, niin tuplapotin. Se oli eikä ne. Oli ihan kaupelikin ihan. Toimii. Speed. Koleille semmonen kysymys, että veikö oikein joukkojen maailmanmestaruuden? No olihan Saksa ehkä se on paras joukko, mutta minä olisin toivonut, että USA olisi voittanut. USA on loistava maa. Miksi maapallo pyörii?